Warrior ja Niklas. pelailemme täällä semmoista peliä nimeltään Minecraft. kai. Mä en tiedä tästä pelistä yhtään mitään. Niin. No, tiedetään kumpikin ollaan aika kauan aikaa pelattu. Kuitenkin. Joo. Mutta, mitä me tehdään aluksi? Rakennetaan taloa. Vai? Aluksi. Niin. Mä voin hakea. Oota, mä käyn hakee puuta. Okei, mä voin rakentaa. Jota. No, tää aloitus on niin ihanaa aina. Mulla on kaakaa tosta. Kaakaa. Niillä ei kyllä käteen vielä mitään. Mitä niille pystyy tekemään? Kasvattaa niitä ja mä en nyt muista. Keksee. No niin. Pystyy tekemään niistä kyllä. Siis, riittääköhän meillä kohta taloa? Onks mulla 2 crafting tableä? Mulla on 1. Just, mulla on 2. Teitkö sä vahingossa taas? Kana, älä tule minun. Tosta. Me saatiin saplin. Sait sä? Sain. Mulla on 5. Ja se on tossa. Jossakin. Mä otan nää puut. Mä hakan. Mä saisin. Kato, tää oli ihan oikein saplin. Palaamme asiaan kohta. Jatketaan vähän myöhemmin. Joo. Sitten. Siis mä just äsken löydin ihan hirveä löydä. Ootteko koskaan nähnyt Mineissä tämmösiä meloneja keskellä metsää? Siis mitä hittoa? Jere, anteeksi, mä joudun rikkomaan sun tortsin. Okei. Ja mä en oo Jere. En oo koskaan ollutkaan. Mä tein siitä just sen. Mä taas halusin näyttää teille tämmösen symmetrisen talon. Se on vaan hieno. Eikä meidän pitäisi rikkoa tää ovi tästä. Ei sitä ovi, tää ovi. Sitten mä... Tuohon laitaan lasi. Onko se lasi? Ja sit tohon ovi. Okei, Nike sanoi just äsken, että se on pihvi. Me jatketaan tätä, me saatiin tää talo valmiiksi ja... Nyt me tehdään siitä symmetriä. Viimein! Nike paistavat se täällä. Sä annat sen mulle tai mä hakkaan sitä. Ihan 2. Kiitos teiltä. Jäin Zombi tulee! Mä käyn tappaa sen. Miten sä oot niin hidas? Mikä tässä on? Mitä hittoa? Apua nyt. No minähän tulin apuun. Kiitos, mä heivin pois. I leave you alone. Täällä on kyllä pari spideria. 3. Kuole veteen. Täällä on 4 spideria. Täällä on creeperia. Mä kuolen.
jos se mene sisälle. Nikke, Sama mulla. tapaa ne. Tapaa ne. Mä sniikkaan täällä, hei yksin. No huom, mulla on 2 helppiä. No huomaa, mulla on 2 rappiiri. Kuka se oli? Onneksi ette kuullut tota. Onneksi ette kuullut. Tuolla on 3. 4 freaking kato. Tossa on 1, tossa on toinen, tossa on 3, tuolla on 4. Mitenkä hitos niinku sitä... Mä tarviin miekan. Eiks se oo vielä ollut? Ei. No mulla nyt on. Kuuletko ton creepin ääni? Ne on meidän ovella. Oletko Hyi hitto. Sä saat sitten hyökätä kunhan aamu tulee. Mitä nyt ne... Oliko ihan Oli. Onko sulla lasia? Ei. Se yksi lasi meni kun mä hajoin yhden äsken. We are not die. Ei ne voi tulla tosta aukosta. Jos sä sniikkaat niin eihän ne sitten tunnista sua. Koska sniikki on niin pro. I leave you. Break. Hitto. Aita sen. Siitä lähtee oikeesti 1. Ai kun lyö kerran. Niin. Ihan kokonainen. Kato. No puolikashan multa lähti vaan. Kato vaan. Siitä lähtee kokonaan. Ei nyt ruveta tappelemaan kotona hei. No niin, lainapääs nyt se ikkuna. No ei mulla oo sitä lasia. No eipä. Ei ole. No eipä. Mennään ulos Nikke pomppimaan. Ai poltta. Pomppimaan. Mä kyllä poltta. Täältä mulle tulee pari ystävää. Friends. Se meni meidän katon päälle. Kuka haluaa eka mennä? Kuka haluaa eka mennä? Nikki sun vuoro. What? I'm so dead. Se seuraa vaan sinua ja mä menin sneak. Oo. Vähän aikaa pausinut täällä. Aiomme nyt jatkaa. Joo, niin mitään. Eikä tapettiin Spyrit ilman mitään hengiä. Haava. Miten se sitten Mä otan turhaa vaan tänne. Mä otan sen turhaa vaan tänne. Mä tarvitsen hoon. Mä en varma, että mä nyt alamme ja muutoksia. Mä vaan varmaan vaan tutkia. Nikke joutuu hukkaan. Se ei löydy. Eikä Nikke on hukaan, Se ei löydy tänne, mä muuten kuvaan kuvaan. Joo, äsken oli. No, tässä oli yö, tämä vesisade ei mikään yö. Ja me ollaan nyt pikkusen vailla edetty. Me ei kovin paljon viitä kuvata, koska mä tiedän minkälainen se tuntuu. Koska olen itsekin kattonut toisten omia striimejä ja mä tiedän, miltä se tuntuu. Jotenka mä olen tämmösen... Onko sitä ruokaa? Onko sulla mitään ruokaa? Niin pois syötiin.
Minä tosissaan äsken tapettu yhden chikerin. Mä sain tosta äsken 3. 3 lihaa. Siis Mun pitäis löytää se. Menikö tässä suoraan eteenpäin? Meillä on näin enemmän. No minä tiedän, kun mä tulin tästä Reynoldsista, mitä mä tästä toista Reynoldsista. Mä otin tästä nikkiä, niin... Monenkohan aikaa Kas on. Siis Nikke nyt häröilee jossakin Mäkään en siis oikeesti tiedä missä Nikke on. Nyt mä yritin äsken löytää sitä säkeä ja itekään tiedä mihin suuntaan se lähti. Mut uskoisin, että se on samalla saarella, mutta se ei niinku löydä vaan tänne. Elikkä mun pitäis nyt ruveta etsimään niinku tätä... Aika maan oreja tuolta maan alta. Ja Nikke arvaa mitä mä olisin sanonut. No. Kato. Ruskeita villaa. Niin. Mun pitää nyt käydä hakemaan tota kiveä ja näin edelleen. Niin. Saatan kuvata tätä pikkusen matkaa, ennen kuin sitten Nikke löytyy. Ootko aivan varma, että mä löydän? En niin. Ai niin, mä oon helppo soittua, niin ihan sama. Mä jatkan tätä ihan just, ottakaa vähän. Niin. En tiedä missä tää Nikke on. En osaa ollenkaan sanoa, että sitten pitää katsoa tätä videota vähän. Niin. Se on jossakin. En osaa ollenkaan sanoa missä. Mä taidan lopettaa tämän videon tähän nyt. Toivottavasti tykkäsitte, voitte pyytää lisää, jos tahoitte kommenteissa ja näin. Tykätkää, tilatkaa, ostakaa, no ihan sama joo. Moikka.